Moi! Ajattelin tällä kertaa puhua teille edullisista kitaroista. Mulla on tämän lisäksi ollut 5 vuoden aikana 5 edullista kitaraa, ja ajattelin niistä tehdä pienen yhteenvedon, ja voidaan katsoa vähän sitä statistiikkaa, ainakin näin niin kuin mun subjektiivisesta näkökulmasta, että onko se totta, että edullisissa kitaroissa on enempi huonoja ja vähempi hyviä yksilöitä. Eli ensimmäinen sähkökitara, joka mulla oli LTD:n EC250. Ja se oli kaikin puolin ok. Siinä oli kielet vähän turhan korkealla, mutta koska se oli ensimmäinen sähkö, mä en oikeastaan tiennyt, mikä on varsinaisesti hyvä kielten korkeus. Mutta mä en koskaan saanut sitä semmoiseksi, mitä mä kuvittelin, että sen kuulus olla. Mä en muista, enkä osannut silloin katsoa tarkalleen ottaen kaulan laatua, asentoa tai nauhoja tai mitään muutakaan. Joten se meni pitkälti peristuntumalla. Mutta se suurin varsinainen puute siinä kitarassa oli se, että se ei ollut strato. Eli kävin kaverin luona jamittelemassa, ja sillä oli Squire. Laukonkin, että se on 10 vuosia vanha, niin se tuntui heti miellyttävän, koska siinä oli straton skaala. Ja sen jälkeen alkoin sitten katteleen stratohenkistä kitaraa sen tilalle. Siihen aikaan törmäsin myös YouTubessa näihin Fender ja Gibson Imperiumien taulukoihin, ja totesin, että no, mikseipä sitten japanilaisten suuntaan, ja Squaren sijasta kattelin sitten Yamahan. Ja niinpä toinen kitara, mikä mulla oli Yamaha Pacifica. Siinä varsinkin se kaulan profiili tuntui silloin tosi mieluisalle, vaikka se olikin medium-nauhoilla, mutta mä tykkäsin periaatteessa lähestulkoon kaikista siinä kitarassa, ainoastaan takahumppari ei metallihommiin sopinut ollenkaan, se oli täysin munaton, jos näin voi sanoa, mutta ne single-koilit, jotka siinä oli, ne oli tosi mukavat. Mä tykkäsin niistä tosi paljon. Ja Yamahastakaan mä en saanut kieliä sillä lailla, niin kuin mä olisin itse halunnut. Sitä tuntui, että siinä kaulassa jossain kohdassa ne nauhat oli vaan niin kuin pitemmältä matkalta ylhäällä. Se olisi tehnyt mieli käyttää ammattilaisella säijättävänä, mutta mua epäilytti, että ammattilainen ei pysty sitä semmoisen kuntoon laittamaan, mitä mä olisin halunnut. Se on tietenkin toisaalta typerästi ajateltu, koska mä en tiedä yhtään, mihin ammattilaiset pystyy, joten ei niitä tulisi sillä tietomäärällä arvioida. Mutta voisi sanoa, että olin jotenkin vakkuutunut siitä, että rahat varmasti otetaan, mutta sitä ei semmoiseen kuntoon saada, mitä mä siltä halusin. Mutta sitä mä en tosissaankaan tiedä. Joka tapauksessa sekin meni vaihtoon, koska siinä vaiheessa Yamahalla aloitin ensimmäiset varsinaiset tekniikkatreenaukset, ja siinä vaiheessa päätin, että nyt investoijan parempi kitara. Alun perin olin menossa Ibanezin S-mallin suuntaan, mutta ne oli loppu, joten tilalle vaihtui sitten RG, joka on se nyt 450DX. Ja vaikkakin se oli tremololla, jota pyrkiin välttämään kuin rottua, niin siinä se kaulaprofiili oli taas miellyttävämpi. Se oli todella littiä tätä takkaa, se oli ohut ja littiä, se oli mukava. Ja jotenkin siinäkin oli mikkivaihtoehtoja, mutta jos sen ihan väärin muista, niin mä en aina kaipaa Yamahasta sitä single coilin soundia. Ibanezissa oli kans jotakin, mikä mua vähän häiritti, ja jälleen kerran se oli tietenkin kaulassa. Ja siinä se juttu oli se, että kun kaulan sääti kohtalaisen suoraksi, niin se oli tätä ylhäältä suora, mutta alareunasta kuopalla. Ja jos ylhäältä halusi vähän reliefiä lisää tänne, että sai paksummat kielet soimaan kunnolla, niin alapuolelta kuoppa vaan kasvoi ja kasvoi, joten se meni erittäin epämukavaksi soittaa. Ja se ongelma olisi ollut käänteisenä ihan kiva, mutta ei niin päin, että tänne tulee liikaa liikematkaa ja tällaista on liian vähän. Mä oon ymmärtänyt, että se on jossakin ohuissa kaulossa tyyppivika tai tyyppiongelma. Sitäkään en vienyt ammattilaisille, en tiedä voisiko sille voinut tehdä jotain, ja sekin meni sitten vaihtoon, kun törmäsin tähän kitaraan, mutta siitä vähän myöhemmin. Sen jälkeen mulla oli vielä Jackson Dinky. Jälleen kerran kaulaprofiili oli tosi miellyttävä, ja siinä oli myös humpparit paikotellen tosi mukavat, ja se kitaran ulkonäkö oli aivan mahtava. Periaatteessa mä tykkäsin siinä kaikista muusta, mutta jälleen kerran se kaula, muistaakseni siinä oli sama juttu. Ylhäältä suoraksi, alalta oli kuopalla, siellä oli myös jonkun verran kuolleita nauhoja siellä täällä. En muista,
kuin vakava se vika loppuviimeen oli, mutta tämän kitaran jälkeen se häirittymään suunnattomasti. En kestäkään käyttänyt ammattilaisilla, vaan sekin meni vaihtoon. Se mulle jäi Jacknestä mieleen, että kampiako väänsin, se tuntui siinä kääntyä koko kaula aina mukana. En tiedä, oliko se suunniteltu niin vai oliko se vaan vähän kevyempää tekua, mutta ensin virettä piti kohtuella. Jacksonin jälkeen viimeinen edullinen kitara, mikä mulla ollut, oli Harley Bentonin Fusion 2. Ja vaikka Harley Bentonin maine on mitä on, niin se oli tästä porukasta kaikista paras kaulan osalta. Tai sanotaan, että kaulan laadun osalta. Nauhanpäät oli terävät, joo, mutta siis kielet sai alas, kaula oli suora. Ja se piti virettä aivan poskettoman hyvin. Paljon paremmin mitä tämä. Joskus mä oon miettinyt, että johtuuko se vaan siitä, että mun säilytyspaikka on tälle kitaralle huono. Mutta joka tapauksessa virrenpito oli älytön, ja se oli muutenkin niin kuin rakennettu hyvin. Pieniä viimeistely ihan minimaalisia vikoja. Musta tuntuu, että sen tremolo oli ehkä puoli milliä tai millin väärässä kohtaa. Se hinkkasi sinne runkoon, siihen piti tehdä vähän lisää tilaa. Saattoi olla, että en tiedä, oliko tasku vai no, kummin päin ikinä olikaan. Kierret meni ehkä aavistuksen reunassa, mutta ei pahasti, ei se siitä ollut kiinni. Pikit siinä oli kyllä tosi tummat, tai no, joku niissä oli, ne ei miellyttänyt, mutta Harley Bentonin pahin vika oli se kaulan profiili ja se yleisolemus sillä kitaralla, se ei vaan puhutellut, vaikka teknisesti se oli niistä paras. Tähän väliin voisin lisätä pari pikku juttua. Ensinnäkin unohdin täysin semmoisen kitaran kuin Jackson Minion Dingy, eli 2/3 lasten kautta matkakitara, kokoinen Jacksoni, ja sen mitä siitä muistan, niin mikit ei tainnut olla kovin kasoset, mutta mä muistan, että soittotuntumassa olisi varsinaisesti ollut vikka. Normikielet, jotka sinne tulee paketista, on aika löysät niin sanotusti, joten mä vaihtoin siihen 11-set, kun löysin YouTubesta videon. Olisiko ollut Philip McKnight, eikö Know Your Gear? Ja siinä oli ohje, kuinka laittaa siihen kielet ja saa ne istumaan sinne. Tein sen ja muistakin, että tuli ihan kelpo peli. Se oli meillä hetken lastenkitarana, kun semmonen lyhytaikainen kitarapuumi pyykäsi perheen läpi, mutta ei ne sillä koskaan soitellut, joten siinä vaiheessa, kun omat soittimet vaihtuu, niin se lähti sitten pois, että saatiin vähän rahoitusta. Ja toinen juttu on se, jos se sitten saatu selväksi, niin kaikki soittimet, jotka on tähän asti mainittu, on ollut kaikki riittävän hyviä opetteluun, harjoitteluun, treenaamiseen ja kehittymiseen. Siitä se ei ole kiinni. Tämä on myös, no paitsi että voi ehkä tämä prosessi todeta, että halavoissa kitaroissa on pikkuheittoja, niin tämä on ehdottomasti myös tietynlainen henkilökohtainen tarina omien mielikuvien metsästämisestä, voisiko näin sanoa. Kuinka ne saisi totteen sen, mitä itse näkee mielessä, mitä olettaa, että pitäisi olla myös soittimena. Joten jonkunlainen Graalin-maljan tai Moby Dickin metsästys tässä kuitenkin on käynnissä samalla, mutta pian kuitenkin siitä kiinni, että edulliset on tähän mennessä ollut vähän ja näin, ja sitten kun hypättiin pikkusen kalliimpaan, niin päästiin huomattavasti tasapainoisempaan lopputulokseen, ja siitä seuraavaksi. Mutta Ibanez RGRT 621 jotakin loppuossaan muista. Tämä oli semmoinen, minkä sinä välissä sitten tilasin. Tämä on vähän kalliimpi, pyöritään 600-700 euron välimaastossa. Ja voin sanoa ihan reellisesti, että kun tämmöistä en silloin päässyt testaamaan paikallisesti missään, mä tilasin sen vaan, koska se on astuna ihastunut siihen. Se oli kaikkia niitä ominaisuuksia, koska yksikään pulttikaula ei siihen mennessä ollut miellyttävä. Mä ajattelin, että jos se on kaularäpi rungo, niin ehkä se kerrankin on suora. Ja tällä kertaa näin sattuu myös olemaan. Tietenkin kiintiä talla, sitten Dimarsion mikit, eli sai ensimmäistä kertaa myös merkki mikit, reverse-lapa ja poplarin pinta, eli metallikuppiru. Voi sanoa, että raha ei siihen hättää ollut sillä lailla, että olisi tämmöistä kannattanut tai voinut hankkia, mutta päätin ottaa sen testiin ja ajattelin, että mä lähetän sen takaisin, mä haluan tietää, minkälainen se on. Mutta kun sillä ensimmäisen kerran soitti, ei sitä voinut enää lähettää takaisin. Oli pakko laittaa tori täyteen tavaraa, että saatiin kitara pysymään kotona. Ja niinpä ne muut soittimet on hävinnyt ennen sitä ja sen jälkeen sitä syystä, että mulla on häirinnyt suunnattomasti se, että mulla on nurkassa kitara, jossa on rahaa kiinni ja siinä on joku häirittävä vika.
se vaan kerta kaikkiaan syö miestä. Mä en maha sille mitään. Neipä mä oon ollut yhden kitaran mies pääosin suurimman osan tästä ajasta. Mä oon toki miettinyt, että jos mulla olisi tästä parempi kitara tai toinen yhtä hyvä, ehkä silloin voisin olla useammankin kitaran omistaja, mutta tällä hetkellä on pysynyt yhdessä hyvässä ja periaatteessa kaikki nämä edulliset on mennyt vaihtoon, koska niissä ei vaan ollut sitä jotain. Joten siinä valossa, kun sanotaan, että homma kunnon soitin, niin harrastus ei tykkää siihen. Siinä on ihan hyvä pointti, mutta mä ikinä voi korostaa tarpeeksi sitä, että jos et nää homma soitinta alun perin, ei se ole harrastustakaan. Eli aloita jollain, mutta sen jälkeen, jos et tarvitse työkaluksi, vaan haluat oikeasti sellaisen soittimen, missä ei ole mitään häirittävää, niin jos mahdollista, sijoita siihen vähän rahaa. Se tuntuu palkittavan, ei vähän mitään. Siinä oikeastaan kaikki, mitä mulla on sanottavaa edullisista soittimista ja miten on ne itse kokenut ja minkälaisia yksilöitä mulla on ollut. Ja ei mulla ole syytä olettaa, että omat kokemukset olisi mistään syystä poikkeavia toisten kokemusten kanssa. Varmasti joillekin sattuu hyviä yksilöitä ja huonoja yksilöitä siellä täällä, mutta kautta linjan vasta kun siihen laitettiin enempi rahaa, tuli semmoinen, joka oli oikeasti hyvä, joka oikeasti inspiroi ja joka on vaan mun kitara. Ei sen kummempaa tällä kertaa. Moro!